Termiasta päivää. Maalämpö kiinnostaa yhä useampia ja siksi se herättää myös kysymyksiä, kuten esimerkiksi, mitä se on? Maalämpö on maaperään tai veteen sitoutunutta energiaa. Se on uudistuvaa energiaa, jota riittää rajattomasti ja ikuisesti. Vastaus kysymykseen, onko maalämpö taloudellista, on yksinkertaisesti ja ehdottomasti kyllä. Alkuinvestoinnin jälkeen alkaa säästö, joka voi olla öljylämmitykseen verrattuna jopa yli 80% ja sähköön jopa 75%. Hienointa on, että investoinnin voi maksaa kuin huomaamattaan syntyvällä säästöllä. Mikäli pohdit sitä, kannattaako maalämpöä asentaa taloon, josta tiedätte muuttavanne parin vuoden kuluttua pois, ota huomioon investoinnin tuotto. Termian maalämpöjärjestelmä nostaa kotisi myyntiarvoa. Pohtiessasi, mikä on mukavin ja siistein lämmitysmuoto, on maalämpö jälleen vahvoilla. Ei öljytilauksista huolehtimista, ei kattiloiden vaihtoa, ei nuohousta, puiden tai pellettien kantamista tai mitään muutakaan vaivaa. Näillä leveysasteilla on luonnollista kysyä myös järjestelmien luotettavuudesta. Termian lämpöpumput ovat korkealaatuisia. Niistä jokainen on varustettu lämpövastuksella, joka antaa tarvittaessa lisätehoa, joten koti ei kylmene mahdollisissa erikoistilanteissakaan. Muista myös, että maalämpö on energiamuoto, jonka saatavuus ei vaihtele, eikä sen hinta nouse. Maalämpö on aidosti puhdasta energiaa. Sen käyttö ei rasita ilmastoa tai kuormita vesistöjä. Sitä ei tarvitse kuljettaa matkojen takaa, eikä sen käyttö ole mistään pois. Miten suuren remontin maalämpöön siirtyminen sitten vaatii? Sisätiloissa suurin operaatio on vanhan kattilan poistaminen ja tuloksena on lisää tilaa. Lämmittämään päästään jopa päivässä. Joskus meiltä kysellään hintojen kehityksestä. Kannattaako odottaa, että hinnat laskevat? Tulevaisuuden ennustaminen on tunnetusti vaikeaa, eikä kukaan voi sanoa hintakehityksestä suuntaan tai toiseen mitään varmaa. Mutta jäämällä odottelemaan kulutat koko ajan rahaa kalliimpaan energiamuotoon. Vaikka öljykattilasi olisi uusikin, saat maalämpöpumpulla paremman hyötysuhteen. Taloudellisinta on siirtyä maalämpöön mahdollisimman nopeasti. Kun pohdit kysymystä, mistä rahat, ota huomioon, että lämmityskuluissa alkaa säästöä syntyä heti. Käytät energian ostoon vähemmän rahaa ja maksat erotuksella investoinnin. Miksi sitten valita juuri Termia? Laadun vuoksi. Termia on alan pioneeri, joka on valmistanut lämpöpumppuja jo 70-luvulta alkaen. Valmistus tapahtuu edelleen Pohjoismaissa. Se on vakaa yritys, jonka paikallisosaaminen on huippuluokkaa. Omalla kotiseudullasi toimivat Termian asiantuntijat tietävät paikkakunnan olosuhteet, rajoitukset ja mahdollisuudet. He osaavat suositella sinulle toimivimpia vaihtoehtoja. Vielä sinun ei tarvitse sitoutua mihinkään. Katso kotipaikkasi Termia-edustaja osoitteesta termia.fi ja pyydä tarjous, säästölaskelma tai molemmat. Voit myös sopia kotikäynnistä, jonka aikana selviää paljon lisää. Jos haluat vielä tutustua aiheeseen itseksesi, tilaa suuri lämpöpumppukirja. Sen saat ilman sitoumuksia ja ilmaiseksi aivan kuin ne laskelmatkin. Siis täältä. Palataan asiaan. Lämmintä jatkoa.